Jukka Harju Natural Bootcampista, morjesta. Toiminnallinen vatsatreeni. Käydään läpi, että miten sä rakennat sun vatsatreenit siten, että sulla on ryhti kunnossa, sun keskivartalo pysyy terveenä ja sulla on voimaa siellä keskivartalossa. Eli miten nämä meidän toiminnallisen vatsatreenin periaatteet aktivoi, vahvista ja integroi, laitetaan käytäntöön treenissä, eli treenaat sä mitä tahansa, niin keskivartalo voi olla siinä aina mukana, kannattaa olla. Ja sitten mitenkä tehdään intensiivijaksoja? Eli jos sulla on niin kuin joku, että nyt sä huomaat, että nyt ei niin kuin toimi, tai on kipu, tai haluaa kehittää vaan nyt selkeästi seuraavalle tasolle, niin rakennetaan intensiivijakso. Ja kolmanneksi ajatellaan pitkällä tähtäimellä, niin kuin vuositähtäimellä, että mitenkä sä käytät aktivointiliikkeitä, vahvistusliikkeitä, integrointiliikkeitä, että sä pysyt terveenä. Ja sun ryhti pysyy kunnossa, ja sulla on voimaa siellä keskivartalossa. Eli käytännössä monet ihmiset rutistaa ryhtinsä pilalle. Me rutistetaan hirveä määrä tähän suuntaan, niin suorat vatsalihakset rupeaa itse asiassa vetämään ryhtiä kasaan. Jos me ei aktivoida, niin meidän poikittainen vatsalihas löystyy, vatsa rupeaa pullostaan, selkä ei saa tukea, mikä on tietysti, no ei se ole kauhean nätti, mutta pointtina se, että se ei tue selkärankaa, selkä tulee kipeäksi. Ja sitten voima tietysti. Eli meillä pitää olla vinoisvatsalihaksissa voimaa, suorisvatsalihaksissa voimaa, ja tämä integrointi tulee siihen, että ajatellaan, että vaikka me pystyttäisiin tekemään jotakin selällään maaten tai tästä jotain vatsaliikkeitä ja muuta tämmöistä, niin sitten kun ruvetaan pelaamaan, tekemään kuntosaliharjoittelua, kyykkäämään, punnertaan käsien päälle, nostaan omaa lastamme, nostaan sohvaa tai jotakin, kun siivotaan, niin välttämättä keskivartalo ei toimikaan silloin, kun lähdetään käsiä ja jalkoja käyttämään voiman kanssa. Eli käydään läpi, mitenkä sä saavutat nämä käyttämällä näitä intensiivijaksona, treenin yhteydessä ja sitten pitkällä tähtäimellä. Mennään koko homma läpitte. Ota kynä ja paperi vaikka ja tuu mukaan. Eli meillä on kolme juttua. Meillä on treenit, intensiivijaksot, missä puhutaan 4-6 viikosta, ja sitten meillä on pitkä tähtäin, puhutaan nyt vuodesta esimerkiksi. Niin miten sä saat hyvän ryhdin, pysyt voimakkaana ja terveenä, niin treeneissä kaksi asiaa on se, että alkuosassa, alkulämmittelyn niin kuin yhteydessä pitää tehdä aktivointiharjoitukset. Eli jos keskivartalo ei aktivoida ennen treeniä ja sitten mennään treenaamaan, niin se tuki ei ole hereillä ja silloin tulee ongelmia sinne rankaan, plus se ei pysty tukemaan sun liikettä, eli ei tule sitä voimaa. Myös integraatioharjoitukset pitää tehdä ennen treeniä. Eli jos me tehdään joku treeni, missä käsiä ja jalkoja käytetään, niin silloin keskivartalo pitää olla herätettynä, eli fascialinjat herätettynä siihen, että meidän keskivartalo on yhteydessä niihin. Sitten vahvistustreenit tehdään vasta lopussa, tietysti. Eli me voidaan väsyttää keskivartalon lihaksia ennen kuin me mennään tekemään jotain. Ihan sama, onko se kyykkäämistä, juoksemista tai pelaamista, mitä tahansa, niin nämä tulee aina sinne loppuun. Eli jokaisessa alkulämmittelyssä on aktivoinnit ja integroinnit ja vahvistukset on lopussa. Okei, sitten intensiivijakso. 4-6 viikkoa, jolloin treenataan 3-5 kertaa viikossa, ja yksi treeni on 5-15 minuuttia. Ne riittää hyvin keskivartalolle, ja jokainen treeni rakennetaan siten, että se on aktivoi, vahvista, integroi. Eli tietysti jos tekee sen treenin ohessa, niin se menee tämän mukaan. Jos treenaa 3 kertaa viikossa, niin nämä riittää, se kehittää kyllä. Mutta jos esimerkiksi haluaa sitten oikeasti kehittää vielä lisää, niin tehdä 2 ekstra treeniä, 5-15 minuuttia vielä, jossa käydään sitten pari liikettä aktivointia, pari vahvistusta, pari integrointia. Eli suht yksinkertaista sekin. Sitten iso juttu on vaihtelu ja progressio. Eli kun me halutaan kehittyä, niin se, että me tehdään vaan sitä sun tätä ja vähän tuolla ja täällä, vaikka se määrä olisi riittävä, niin se ei varsinaisesti kehitä, vaan sulla pitää olla vaihtelu siten, että mun neuvo on se, että joka viikko ne liikkeet vaihtuu. Ja ne kasataan siten, että seuraava liike ikään kuin pohjaa seuraavalle. Eli niitä kasataan päällekkäin, eli se vaikeusaste ja tempo rupeaa kasvamaan. Ja mennään monipuolisesti, että siellä tulee riittävästi kiertoja, riittävästi rutistuksia, ja tietysti aktivoinnit vaihtelee joka viikko, ja integroinnit vaihtelee joka viikko. Ja sitten, no siinä tulikin progressio, eli me ruvetaan lisäämään liikkeiden vaikeusastetta, tempoja, ja itse liikkeitä mahdollisesti. Ja sitten pitkä tähtäin. Eli sun pitäisi tehdä tämmöinen intensiivijakso kerran vuodessa.
Ja tämä on paitsi, jos haluaa kehittyä, niin siihen, että sä pysyt terveenä lopun elämääsi, niin kerran vuodessa tehdä sellainen intensiivijakso, että sitä keskivartaloa oikeasti herätellään. Sen jälkeen se ylläpitäminen on paljon helpompaa. Ja ylläpitäminen menee siten, että syviä lihaksia, näitä aktivointeja pitäisi tehdä usein, mieluusti joka päivä. Niitä ei tarvitse tehdä paljon, se ei ole mikään vartin treeni eikä 5 minuutin treeni, se on niin kuin 1-2 minuuttia. Ja niitä voi tehdä ihan missä tahansa niin kuin päivän lomassa, ne ei tarvi, kun niissä ei tule hiki ja muuta, niin laittaa treenivarusteita ja semmoista. Eli aktivointeja pitäisi tehdä usein, koska jos me menetetään se reaktio ja kontrolli, niin sitten se selkä hajoaa. Ja me menetetään se, jos niitä ei käytetä. Vahvistuksia tehdään harvoin, ja tämä ei tarkoita siis kerran kuukaudessa tai muuta, mutta oikeasti näitä aktivointeja pitäisi tehdä niin kuin 5 kertaa viikossa minuutti, jos oikeasti haluaa pysyä kunnossa. Ja ajattele minuutti päivässä, vähemmän menee aikaa kuin kahvin juomiseen tai teen. Ja vahvistavia liikkeitä taas sitten esimerkiksi kerran viikossa riittää aivan loistavasti. Mä en edes tree vahvistavia joka viikko, niitä tulee muiden harjoituksen osana automaattisesti, mutta aktivoinnit pitää tehdä, ja sitten aina kun treenaa, niin nehän on siellä automaattisesti mukana. Sulla on aktivoinnit, integroinnit ja sulla on joku vahvistusliike, eli montako treeniä viikossa tuleekin, niin ne tulee siellä tehtyä. Eli tässä ne 3 juttua tai 3 paikkaa ja 2 pointtia, miten sä saat keskivartalon oikeasti kuntoon, sun ryhti pysyy hyvänä, sä pystyt tuottaa voimaa sieltä keskivartalosta ja pysyt terveenä. Treenaa näin. Ja jos sä haluat treenata mun kanssa, niin mä oon tehnyt tämän kaiken sulle valmiiksi. Eli toimillainen vatsatreeni sisältää aktivointiharjoitukset erikseen, vahvistusharjoitukset erikseen ja integrointiharjoitukset niiden vahvistusharjoitusten mukana ja lisäksi hirveän määrän bonuksia, vahvistus- ja integrointiharjoituksia, missä käytetään sitten myös välineitä. Itse kurssi, mikä on intensiivijakso, eli sitä voi käyttää intensiivijaksona tai sitten napata sieltä vaan omat aktivointitreenit ja nämä muut treenit, niin se on 7 viikon jakso, jossa on aktivointiviikko ensin. Sen jälkeen me lähdetään vahvistus- ja integrointiliikkeet. Ja sitten 3. vaihdetaan ne liikkeet. 4. vaihdetaan liikkeet. 5. vaihdetaan liikkeet. 6. ja 7. tehdään kombinaatioita näistä. Eli mennään eteenpäin 7 viikkoa putkeen. Ja tämä jää sulle käyttöön. Sä voit tehdä sen intensiivin myöhemmin, kerran vuodessa, vaikka lopun elämääsi. Se on jatkuvasti sun käytössä. Ja sä saat ne liikkeet, joilla sä aktivoit silloin tällöin. Se on aktivointisarjat erikseen. Ja sä saat niitä vahvistusliikkeitä, millä sä maustat sun treeniä ihan loputtomiin. Elikkä suosittelen, että jos sä haluat tämän kokonaisuuden valmiiksi tehtynä, niin tuun mukaan tälle kurssille. Ja se on tietysti rahat takaisin takuu, elikkä vedäpä ensin intensiivijakso, esimerkiksi 3 kertaa viikossa 5 minuuttia. Sillä huomaat jo, mitä rupeaa tapahtuu, mutta jos sä teet 3-5 kertaa viikossa 10 minuuttia, ja kovemmat treenaat 15 minuuttia, niin sä huomaat jo selkeästi, että mitä siellä tapahtuu. Tuosta alta voit lukea lisää, paina tuosta nappia, sä saat tunnukset sähköpostiin, ja siinä tulee käyttäjätunnus on sun sähköposti, ja salasanan se systeemi luo automaattisesti, niin sitten siinä on linkki, mistä kirjaudutaan sisään, ja aina pääset näytöllä bootcamp.fi etusivulta myös sisään sinne, mistä löytyy kaikki kurssit, niin käyttis, salasana, klik, niin sieltä löytyy siistissä rivissä kaikki harjoitukset. Miten käytät tätä? Aktivointiviikon treenit, vahvistustreenit, bonustreenit, selkäbonus, liikkuvuusbonus. Eli nämä kaikki on siellä valmiina ja hinta on ihan surkeen pieni. Elikkä, ja sitten, jos ei tule tuloksia, niin laita viestiä, maksetaan sekin pieni hinta takaisin, minkä olet laittanut, eli mitään ei voi hävitä. Nähdään kurssilla, tuu ihmeessä mukaan. Moikka!